Atte Pallo TV:stä, moi. Tänään meillä AC Oulusta haastattelussa Lorenz Hertsin. Tervetuloa. Kiitos. Teillä päätti just treenit. Miltä kroppa tuntuu? Ihan hyvältä, että tänään oli tällainen kevyt treeni. Kerrotko meille vähän hieman sun pelaajapolusta? Miten oot päätynyt Ouluun? No, Lahdessa aloitin silloin joskus nuorena poikana, 5-6-vuotiaana jalkapalloja. Sitten sieltä reippaa junnuista FC Lahteen ja olen pyörähtänyt Hämeenlinnassa ja Vaasassakin, mutta siis Lahdessa lähestulkoon. Ja nyt sitten tänne näin, että opinnotkin on täällä, niin se oli luonnollista tulla tänne. Se olikin seuraava kysymys, eli miten päädyit AC Ouluun? No nimenomaan, että täällä on tyttöystävä asuu täällä, hän opiskelee täällä ja mulla on oma opiskelupaikka täällä. Ja AC Oululla on mielenkiintoinen projekti muutenkin käynnissä, että täällä on monta vuotta ja tosissaan tavoiteltu ykkösen nousua, mutta kyllä mä nyt uskon, että tänä vuonna ollaan entistä lähempänä sitä. Minkä takia tänä vuonna ollaan entistä lähempänä? No me ollaan saatu hyviä uusia vahvistuksia, tietenkin joukko on varmasti muuttunut vähän, mutta nyt miten treeneissä on ollut, niin on aikamoista kamppailua siellä ollut ja voittamisen halua, että kyllä mä nyt uskon, että meillä on tällä kaudella aika kova nippu kasassa. Miten tämmöinen voittamisen halu sopii omaan pelaajaprofiiliin? Erittäin hyvin, että siis totta kai kaikkihan pitää aina halutakin voittaa ja mä en ole ikinä tykännyt myöskään häviämisestä, että se sopii mulle tosi hyvin. Minkälainen on perusarki, kun verrataan liigajoukkuetta ja ykkösen joukkuetta? No täällä nyt henkilökohtaisesti itsellään, kun on tuossa pyörinyt enemmän opintoja rinnalla, niin ollut vähän hektisempää, että on joutunut vähän kaikkeen muuhunkin keskittymään kuin pelkästään siihen jalkapalloon, että ehkä se suuri ero tulee sitten siinä. Onko se heikkous vai vahvuus, että välillä on vähän muutakin miettimistä kuin futis? Mä sanoisin, että se on vahvuus, jos ei tule liikaa muuta mietittävää tekemistä, mutta jos tulee sitten liikaa kaikkea muuta, niin sitten se alkaa heijastaa tänne kentällekin. Mitä tiesit AC Oulusta ennen tänne siirtymistä? Sininen pelipaita, pelaa Oulussa, suhteellisen nuori seura, hyvä seura. Siinähän ne pääpiirteet. Miten etelässä yleisesti mietitään pohjoissuomalaista futista? Minkälaisia mielipiteitä se siellä herättää? No siis se on aina vähän haastavaa esimerkiksi aina lähteä pelaamaan pohjoisen joukkueita vastaan, että tulee niin pitkiä reissuja sinne, että se on vähän aiheuttaa jo marinaa siinäkin mielessä. Mutta lähtökohtaisesti, mitä nyt on aina ollut tullut pohjoisen joukkueita vastaan, niin on ollut profiileilta aina vähän sellaisia niin kuin taistelujoukkueita, että ehkä sellainen kuva tulee sinne etelään päin, että täällä mennään kovaa. Minkälaiseen rooliin sut on hankittu AC Oulu? Eiköhän tuonne laita koiraksi ravaamaan ylös alas ja pystyn pelaamaan kyllä useammallakin paikalla. Ja mitä nyt ollaan tässä Diekon kanssa juteltu, niin voi olla mahdollistakin, että tulee jossain vaiheessa jotain muitakin kuin pelkästään laiturin paikkaa. Että saa nähdä. Mikä on se suosikkipaikka siellä kentällä? Kyllä se on siellä oikealla tai vasempaan laidalla. Onko ylhäällä vai alhaalla? Ylhäällä, ei alhaalla. Minkä takia ylhäällä? No, puolustaminen on ihan kivaa, mutta ei se niin kivaa kuin hyökkää. Mitkä on sun vahvuudet pelaajana? No, mä oon suhteellisen nopea ja tykkään taistella ja tuon tehoja, toivottavasti. Mitkä on kehityskohteet? No, pitäisi vähän ehkä välillä suoraviivasta ja haastaa enemmän. Ja ylipäätään sellaista fyysisempää peliä ajoittain. Sulla on nyt opiskelut tosiaan menossa kanssa. Mikä on sun tavoite jalkapalloilla? No, en nyt enää tiedä, että ulkomaankentät onko ne niin realistisia tavoitteita mennä mitenkään hirveän korkealle, mutta mun on tavoitteena kehittyä jalkapalloilla näitä. Ei ole mitään sellaisia, että tullaan vaan jäähdyttelemään, vaan aina tulee paremmaksi. Minkälaista jalkapalloa AC Oululta lupa odottaa ensi kaudella? No me halutaan vähän pitää palloa hallussa, mutta mennä kuitenkin nopeasti eteenpäin ja vauhdikasta jalkapalloa. Pystyykö tässä vaiheessa cup-matsien perusteella vertaamaan liigaa ja ykkösen tasoa? Ei oikeastaan, että no on, talven pelit on aina vähän erilaisia pelejä. Että mitkä tulee olemaan AC Oulun päävastustajia ensi kaudella?
No varmasti siellä on monta hyvää joukkuetta, mutta nämä samat joukkueet, mitkä on ollut siellä kärjessä koko ajan kärjen tuntumassa, että eiköhän ne tule tänäkin vuonna ole Haka ja Jaroa muuta vastaavaa. Mikä tulee ratkaisemaan Veikkausliigan nousuun? Se, kuka haluaa sitä eniten. Hyvä, kiitos. Kiitos. Thank you.